Tulevaisuudessa meillä on yksi kaavoittaja koden ääressä ja sitten 6 tuommoista asukasroolimalleja, jotka esittävät omien näkemyksiä ja kysymyksiä ja kaavoitteista on näyttänyt. No se voi olla, no siis kysyksä nyt, että mikä se on niin oikeassa elämässä vai miten tässä nyt pitäisi? Niin kuin tässä esittelyssä no, mun mielestä mikä se työ tai meidän työ on, että miten se toimii. No mun mielestä se voi olla vähän turhampi kuin riski tässä vaiheessa, että tässä yleisö saa toimia älykkäinen. Myös se on tällainen, jolla on roolimallit, skriptatut asukkaat, jotka tekevät just jotain tiettyä. Niin no se voi olla melkein parempi, että tässä sitten joku tollainen tai sitten vaan niin esitellä tässä välikritiikissä se vaan niin konseptina siis silleen, että ei puhuta, tai se ei ole vielä mikään tämmöinen teatraalinen asia, vaan se vaan niin esitelmä, että asiat voisi tehdä näin. Mutta sitten ehkä siellä loppukritiikissä voi vielä miettiä tuon tyyppistäkin lähestymistä. Kaikkein hauskinta tietenkin on, jos olisi rahkeet siihen, että kritiikki yleisö voi tehdä kysymyksiä, mutta silloin sen softan pitäisi toimia oikeasti. Se voi olla vähän suuri haaste. Ja sitten siellä on just sellaisia, jotka tavallaan tai just, joista tai niin kuin helposti kun näkee joku asia, mistä nyt pystyn sanomaan, että mitä sillä voi tehdä ja mitä ei, niin sitten varmaan ne tulee olemaan just sellaisia, että no mä haluan tuonne huvipuiston. No miksei, eikö se ole visuaalisuus huvipuiston tai siis semmoista. Mutta se voi aina vedota siihen, että se on poliittinen päätös, silloin se on huvipuiston.